vapaat ja torjuntaa. Aloisalta kulmaan Almark ottaa sinne Seppälän taklauksen vastaan. Niemelä. Niemelän pieni syöttö viivaan Kiviselle. Kivinen lähtee Rauhiaiselta suhteellisen hieno torjunta siinä jalalla, mutta sitten hän roiskaisee kiekon Samuel Stixus kohti maalia ja sen ohjaa Miika Tiihonen verkon perukoon ja Hermes siirtyy 1-0 johtoon. Katsotaan nyt vielä. Tulehan tässä se tulee. Siku, en tiedä ohjasiko, kyllä se Tiihonen taisi sen ohjata. En tiedä, Siku sinne ensimmäisenä kuitenkin menee onnittelija ottamaan. Eli onko iso kutonen taas se mies, joka nostaa Hermestä ahdingosta. Kyllä se purkamaan paineena, mutta ei keskialueen puoleen. Nyt se tulee sitten Raitalanen Itala kaatuu, mutta saa heittäytymällä vieläkin, kun jotenkin altuja sitä tulee. Ja sitten Raitalan kaatumisen jälkeen Henri Limmalle avopaikka ja kaveri sen painaa Halosen luukuista sisään. Ja tällä hetkellä Ylivieskan kaupunkitalolla keitetään jo kahvea, kun oma poika laittaa haisemaan. Kyllä. Siinä Raitaselle tuli virhe. Tai en tiedä, oliko tuo kiekko, että se ei luistunut, vaan mitä tapahtui. Ja sitten Limma on paikalla ja veti syönä kiekon verkkoon. Loistava osuma siinä Henri Limmalta, ja Henri Limman kanssa tuossa ennen peliä puhui, niin hänen teissä tähän oli, kun puhuttiin, niin pari maalia ja pari pusua, niin näköjään yksi on nyt tehty. Ahtonen vie tämän satanalla, Lehikoinen. Hyvin on aloittanut muuten Ahtonen tuosta asemalta P-pisteitä tässä pelissä. Nytkö se menee? Sitten se menee tuollaisen pompun kautta, ja yleensä näin siinä käy. Jostain sen on vain mentävä, ja sitten se loppujen lopuksi menee. Minä en tällä hetkellä tiedä, kuka sen teki. Ahtonen sen taisi tehdä, mutta on se hieman tietyllä tavalla myös surullista, että kaveri pitää 7,5 erää nolla ja sitten, että kuka sen teki Sixtuksesta, kun se meni? En kyllä, Sixtuksesta se meni. Vai menikö muuten Jukurin omasta mailasta? Väyrynen antaa Rauhiaiselle, Rauhiainen viivaa Raitaselle. Raitanen, pojas Brankeli, nyt on Agrelle mahdollista tehdä ensimmäinen maali, Hermes Parsa, Agrelle on yksi läpi, Agrelle, oi, kun on nätti maali, ja se on Jesper Agrelle ensimmäinen maali Mestiksessä, taitaa ainakin Hermeksessä, mutta mielestäni myös Mestiksessä, ja kyllä se loukkaantumisen jälkeen tuntuu hyvältä, koko alkukausi sivussa, ja nyt se painaa, nyt se käyttää niitä jalkoja, mistä se on tunnettu, ja se tekee sen ensimmäisen häki, ja tajuton polku läpi ja rysty sisään. Näin. Kyllä, itse blokkas kiekon ja siitä karku. Kyllä, tästä ja näin. Ja peruskei jo säilynyt ja rystytä kattoo. Kyllä, se oli hieno. Kämmenrysty. Tuli vielä kerran kämmenrysty. Kyllä, Keijo Säilönen taisi tehdä sen yhden kerran vaan. Rauhiainen, joka laittaa sitä eteenpäin kohti väyrystä kiekko Rauhiaiselle. Rauhiainen, se jää tuomariin ja Markkula saa tuosta ilmaisen kiekompa! Hieno maali! Täytyy kyllä sanoa, että tuomarin, tämä on ikävää Jokipojille. Tämä on ikävää Jokipojille, mutta se ei Hermestä kiinnosta. Hermes tekee siinä aivan uskomattoman kauniin maalin ja kolmas syöttöpiste kuuluu tähän Kristian Kankaan maaliin. Eräälle päätuomarista. Kyllä, oli hieno klap-klap maali, vaikka se pomppujen kautta menikin, että hyvin maraa siltä haistui, mutta hieno maali. Erittäin upea maali Hermekselle. Hermes 4-1 johtoon, se tosiaan Jokipoikien kulkupomppaan tuomarin kautta Hermeksen pelaajille ja näin. Kiekko sitten maaliin, niin aihan se täysin maali lasketaan, mutta. Kivisen takaa nyt aukeaa sitten Hermekselle aivan vapaa paikka ja nytkö menee sisään ja kyllähän se menee Nättinen. Saa tuon kiekon laitettua maaliin siinä hienosti lyöty, että peli Hermekseltä Nättinen painaa sen etukulmasta kattoon ja vähän ehkä alkaa nyt olemaan lopun alkua joensuulaisille. Kyllä ja kyllä Jorekin sitä maalia on tänään niin monta paikkaa, että mutta nyt se lämäs. No oli ja ansaittu maali. Kyllä se näki tuuletuksestakin, että kyllä sitä on tänään muutaman kerran haettu. Kyllä. Mutta se oli, mehän puhuttiin sitä lämäristä. Kyllä. Se lämäsi, silloin se menee. Näin, no se on vaihtanut taas uuden mailla erätaulun. Hieno maali. Nätti sieltä. Topi Limman viittaa. On niin huikea mahtava peliseurata paikan päältä, että unohtuu ihan viittailu. Terveistä selostamon terveisiä myös takaisin sinne. Hyvä torjunta oli taas Jukurin. Kyllä, loistava torjunta. Ja terveisiä muuten Lestijärven kunnalle. Kiitoksia siitä I Love Lestijärvi 100 mukista, minkä Taavi Tiala toimitti. Ja nyt tulee maali sitten Hermekselle. Taitaa olla Nättinen, joka viimeisenä saa tuohon, vai Kangas, joka sen viimeisenä nyt saa sitten mailansa väliin. Kangas, mutta en ole varma. Se menee erittäin hiljaa, ja jos nyt olisi vuoden 95 kisat, niin todennäköisesti tehtäisiin uusista versiosta Dick Liederin laulusta, sillä sen verran hiljaa tuo valuu sisään. En minä tiedä, kuka sen Markkula se heittää maalille. Ja kankeeko sen sinne loppujen lopuksi? Kyllä, se sieltä taitaa Kankaan mailan kautta mennä, ja se on
Se on täällä ykköskentällä, on se nyt kolmas vai neljäs maali on tänne tälle päivälle. Kyllä, vahvaa pelaamista. Pelaajat toteuttavat pelitapaa täydellisesti, kuten nyt. Näin, no ja sitten voitot vielä. Alivoimalla 3-1. Ai. Alivoimalla 3-1 ja Kalle Loponen tällä sydämen kyllyydestä kiekon takaa yläseen. On se tajuton äijä. Kalle Loponen, hyvät naiset ja herrat. Väitän, että nyt jo parempi kuin Shea Weber. Meneekö liian talous? No oli kyllä hienosti nousi Kalle tuohon taas. Se on hanakka hyökkääjä. Nousi hyvällä jalalla, niin tuli yhtäkkiä 2-2 tilanne, oli 3-2. Kyllä. Aivan hirmuinen tykki takaa yläseen. Kyllä se on tajuton jätkä. Mä väitän kyllä, että tosta miehestä kuullaan oikeasti isommissa kaukaloissa vielä. Tää on ihan uskomaton. Tietyllä tavalla vähän tulee mieleen semmoinen, mitä se olisi fyysinen sakalle niittasin Loponen alivoimalla. Tommi Sundfors, Kalle Loponen, kun nuoria villi Jukka Olli kevät laitomella, vain taivas rajana kummalla. Jukka Olli, legendaarinen Hermes-puolustajakin saa siinä omenintaansa. Ja sitten legendaarinen Hermes-hyökkääjä numerolla 26. Tekee Hermeksen 8. maalin ylivoimalla ja Kristian Kankaallekin on se mukava, kun miehelle on hyvin palannut huuleen tuona. Eikö se ollut hattutemppu kolmas maalina? Kyllä se taisi olla Kristian Kankaan hattutemppu, näin se on. Ja on se mukavaa, että Kristian Kangaskin on se vanha kake, ainoastaan pitkät hiukset puuttuu, mutta mies on tosiaan nyt pikkuhiljaa näyttämässä sen, miksi hänet tänne hommattiin. Kyllähän Kristian Kangas on ihan tajuttoman kova pelaaja tälle tasolle ja siitä se tulee. Tuonne kilven puolelle tolpan viereen ja Markkula sen syöttää taas. En tiedä, saiko Jore, mutta ainakin Markkula ja Kangas otti tähän erään neljännen tehopiste. Ottelun lukemissa 8-1 ja siinä Aaren Lehto.